Moi! Moikka! Just olin lähdössä pois tieltä tallilta ja vielä tultiin tähän kahteen. Just kerkisin tulla kotiin ja niin ajattelin, että katso tähän vähän tämä päivitys tästä autosta, mitä tässä on tehty. Niin sinä olet pohjamaaleja vähän laitellut siihen. Ja... Niin, vähän laitettu. Se on semmoinen jonkunnäköinen sille, jos saavutettu kuppeessa. Joo. Onhan tuo nyt. Ja tähän vielä sitten jonkunnäköinen hiontaväri tulloo vielä sitten lisäksi. Joo. Ja sitten menee maalaamon niinkö? Jossakin vaiheessa. Pieniä pitää vielä hierostella tämmösiä pieniä... Pieniä juttuja. Joo. Hirveä tää haju on. Muita. Haju on aivan järkyttävä. Siis tää on ihan kauhean hajusta maalia. Äkikseltä tämä haissa on vielä pahemmalta kuin tullut tuosta. Joo, niin on. Niin sieltä on tietysti tottunut. Mulla tuntuu heti päähän sille käyvän. Joo, kyllä. Siinä on. Siinä on vielä vähän hiottavaa. Niin on oikeastaan aika lähellä tämä kylkien joku ennen näitä pikkujuttuja ylhäältä, mitä joo. Pistää vielä hiiviä. Ajan vähän ohkaisemmalla paperilla vielä tuon alaosan. Mutta suora se muuten on. Niin. Kyllä sitä. Niin mitä sisäosat, kun sinä itse maalat? Mensitsi. Nämä oven pielukset. Oven, liinne. Joo. Ja sitten tuota, no, ovista jäpi vähän näkyviin pieniä reaaluksia, niin kun oviverhoilu ohi, niin ne pitää saa väriin. Ihan oikeaan väriin. Niin. No sitäpä ei vielä paljasteta sitten niitä. Niin. Mitä salaisuutena? Se on salaisuus vielä. Se on vielä salaisuus, minkä värinen auto tulee. Kyllä. Tulee muuttumaan. Niin, ei se ihan tämmöiseksi voi jäädä. Mutta muuttuu aika oleellisesti. Olisi aika järkyttävä, jos jäisi tällaiseksi. Tai jos olisi ihan valkoinen tai harmaa. Kyllä, siinä on aika paljon tehty vaan. Se on tämä pohjien hiominen, kun se onkin nämmissä. Me yritän katsoa, missä sulla tuosta on se ritielen osa. Tuolla on tuolla... Ai niin se on tuolla, joo. Tää hiekalla vähän hulumaatin, kun ei siinä ruostetta ollut, mutta tuota... Huonosti tehyllä pohjatöillä on se päällimmäinen punainen väri, mitä siinä oli, niin se on tuolla kaikista noista ritilän välilöistä niin hilsellyt silleen. Niin, irti. Meni huonoksi. Ei siihen oikein pysty uutta väriä vetämään, niin kun pääsee sitä irtomallista ennen. Joo. Sitten hiekalla huumat ja sitten ne irtoosat poikkeen. Niin, niin. On se vähän karkea, mutta nyt se ei ole semmoista irtomaalia. Niin, mitä sitten? Se pitää vielä hiiosia. Pitää pikkusen vielä sitä paplatia ja hiio. Kyllä se sitten. Nyt on kyllä muuten ehjä, ei tässä ole semmoista korjattavaa. No hyvä. Toisin kuin tuo alkuperäinen, mikä on tässä, niin... Ai jaa, se on eri osa. Tämä on se, mikä oli paikallaan. Tässä niin, on niin. Nälkäinen rotta pureskellut reunasta paloja pois. Niinhän tuo näkyy on. On sitä nyt vielä ollut ehjettävissä, mutta parempi on tuo. No onhan tuo tuntuu jo ihan, jotenkin tuntuu hepposemmalta. Kuulostaa hepposemmalta. Voiko joku kuulostaa? Hepposemmalta voi kuulostaa, jos hyvin rämiissä niin. Ja niin, tuo kuulosti lompsu, rämiisevän. Niin silloin tuota se... Se voi on kuulostaa hepposemmalta. Niin. Voi voi. Siitä se vaan tääkin homma valmistuu sitten. Ihan mukava. Entäs nuo valssit? Nehän pitää maalata. Pitää vielä tuota, tähän ehtiä semmosia renkaita, missä tuota, nämä vanteet, mitkä tässä nyt on alla nämä. Niin. Nimenomaan tällä puolella. Näitä on 4 kappaleen sarja. Niin. Miel tekisi, että olisi ollut pikkusen erilaisia vanteita yksilissä, niin olisi ollut paljon parempia ja olisi ollut tämä on jotenkin ehkä nätimpiä. Eikö nämä ole nätit? On ihan silleen, mutta... Tässä on kiva, kun on pieni. Nämä vanteet. Niin, no joo. Nämä on talvipyörillä ollut, ne on varmaan tiesuolla ollut enemmän. Mutta näin kesärenkahden vanteet, nämä olisi niin, sulla... aiempia ja parempia, mutta kun näitä on kolme. Erilainen. Yksi on erilainen. Mistä tuommoisen saisi? Tämmöisiä vanteita, jos löytyy nyt jos kellä olisi. Yksi vanne, niin voisin olla kiinnostunut. Niin, ottakaa yhteyttä, jos jollain sattuu tuommoisia olemaan.
Sitiikka vantti. Se on sitiikka, se on kolmella ruuvilla kiinni. Niin, onko se tota, onko ne kaikki samaa kokkoa vai onko 15 tuuman vanteita. Eipä näissä taittaa olla kaikissa kyllä 15 tuuman. Joo. Sä puhut tämän apuvälineen irti suopi. Elikkä tämän näköinen se on keskeltä. Niitähän sulla on niitä keskiosia on neljä. Näitä on enemmän. Joo, eli ei tarvi keskiosa, kun vaan on vanteet. Yksi tuommoinen vanne. Tämä kiinikeosa on sitikössä tämmöinen. Joo, tuo on kyllä hyvä. Tämä on jännä, kun sen tulee reikkällä, että niin puotat sen, niin se vetää sen sinne. Se on siellä. Se on siellä, eikä minien siellä. Niin. Joo. Tämmöinen pieni päivitys. Tuulasin putihan mitästä silloin aiemmin jo irti noita kasvulasit. Joo. Tässä oli semmoinen pieni karkea kohta kummallakin puolen, niin sen tota hiekka puhalsin ja sitten kävin läpi tuon koko reunan ympäri. Onpahan nyt. Joo. Ei se kyllä ruostene ollut. Mut kuitenkin, että on sitten niin. Viimeiseltä. Siellä mitä näkyy ruskeita, se on liima. Aha. Se on tuo kattoverhulu kiinni liimalla siitä. Siellä välissä. Joo. Oletin, että se olisi voinut olla huonompikin. Yleensä tuon tiivisten alta voi löytyä olematon reuna, mutta tässä oli kaikki reunat tallessa. Ihan hyvä. On tämä paljon muuttunut tämä auto nyt kyllä, kun katsoo tälleen. Niin on muuttunut niin sileeksi. Mimmonen se oli tullessa? Niin. Ei tässä oikeastaan isompia rokamia ennen ole. Pohjatöihin suurimmat osat on tämä tuulesi etu ja sitten tuota takkaa niin kilven ympäriltä pienalueella. Joo. Ne. Ja sitten tietysti oven pielus lähinnä karmia pitää vähän tuota puhistella ja hiioa vielä. Joo. Ovien puoliahan on jo jonkun verran puhistettu ja pohjamallottu, kun ne oli irtaalla ollessa joka toimii. Niin. Kyllä. Mutta niille ei ihmeitä tarvitse tehdä. Hyvältä näyttää. Ja tuossa itse asiassa kun katsoin, kun vielä oli märkä tuo pohjamalli, niin aika suoran näköinenkin. Joo. Vaikutti olevan. Että just tämä, niin kuin, jos minä katson tämän kameran läpi, niin näyttää tosi silleen suoralta. Niin. Ja tässä helppo katsoa. Ja kaikki nuo linjataitteet ja muut silleen ennen porrastele hirveästi. Ei. Kyllä se näyttää ihan hyvältä. Näinpä. No, pitää lähteä tuossa, mulla on kaappaostoksia, jos viitin lähteä kaveriksi. Joo, roudaamaan toki, niitä. Viettään päästään syömään vaikka. Joo. Niin mitä me sitten vielä sanoo? Niin, tuossa vielä sen verran, että en tiedä, sen varmaan se paketti vilahti. Niin. Ai niin, joo, niin, että mitä niin, sieltä tuli. Niin, tämmöisen ihan halappissarjan, tämä ei ollut kuin 29 €, niin otin näitä ihan normiavvamia tuohon vaan lisäksi. Niin. Että on vähintään tuplaten kaikki. Puu ilosta. Tuo. Joo. Joku varmaan sanoo, että tuommoisia paskoja. Ei sillä mitään tie, mie sanoo se ennen kuin kukka kerkii, mutta no miksi ostit, jos et mitään tee? No varoilta sanon, että sille, kyllä niin. Niille yleensä aina jotta ja visko. Sitten ne ei monta euroa kappale, kun 29 € tuo setti maksaa. Niin. Ja siinä on 6-32 milliin kaikki. Joo. Niin se ei ole kallis. No, onpahan sitten. Sitten siihen ostit niitä kellon numeroita ja mitä? Niiden no se tuli eri kaapassa. Ai jaa, ei se tullutkaan sitä. Sitten tämmöisen setin otin. Tää oli jotta 19 € puinossa, niin näitä räikkälenkkiavaimia, niin nämä on nämä kaiken yleisimmät koot. Joo. Eli tuosta näkyy nuo koot. Joo. Mitä siinä on? Räikkä tuommoisia, niin. Tuohan on käteviä. Niin nämä on ahtassa välissä joskus mukavia tämmöiset. Joo. Tässä on suunnan vaihto. Tuohan on hyvä. Mistä tämä ei ollut ennen kallistetti tämä. No ei. Tämmöisen harrastekäyttö, niin ei näistä nyt iso urakka mönkämmäni, jos niitä sattuu särkeä. No ei. Hyvin välttämoisille iälle. Kiintopäiville jää ehkä sitä huolimatta, niin laittaa vaikka jonkun raktorin työkalun niin. Vaatikko, jos tuon räikkä säädettiin. Näin on. Joo, mutta tämmöisiin tunnelmiin. Tänään. Semmoista pientä hommaa, pientä päivitystä. Pientä pintaremonttia, voisiko sanoa tuossa sitikan osalta niin. Ainakin. Niin. Kyllä, siitä se pikkuhiljaa valmistuu. Kyllä, siitä vielä sitikka tulee. Kyllä.